Tarton rauhassa vuonna 1920 Suomi sai rajansa, jotka muodostivat Suomen itärajan aina talvisodan päättäneeseen Moskovan rauhaan saakka. Ennen Tarton rauhaa Suomessa oli kuitenkin vakaa pyrkimys saada Vienan mereltä Äänisjokeen levittäytyvä Itä-Karjala osaksi Suomea. Tässä videosarjassa tutustumme vuosina 1918–1920 käytyihin heimosotiin, jotka tähtäsivät Itä-Karjalan liittämiseen osaksi itsenäistä Suomea. Muun Euroopan alueen tavoin nationalismi rantautui aatteena myös Suomeen 1800-luvulla. Nationalistisessa hengessä kansat ja valtiot alettiin nähdä kokonaisuuksina, joilla olisi luonnolliset rajat etnisyyden ja kielen perusteella. Tämän ajattelun mukaan oli luonnollista pyrkiä muodostamaan valtiokokonaisuus, jonka rajojen sisällä samaan etniseen, kulttuuriseen tai kielelliseen ryhmään kuuluvat ihmiset asuisivat. Ajatus kansallisvaltioista oli syntynyt. Kansallisvaltiot tulisivat korvaamaan monikansalliset monarkiat Euroopassa. Kansallisuusaatteiden siivittäminen Saksa ja Italia olivat yhdistyneet uusiksi eurooppalaisiksi suurvalloiksi 1800-luvulla, ja useat pienemmät eurooppalaiset valtiot itsenäistyivät Itävalta-Unkarin ja Venäjän imperiumien kaatumisten seurauksena ensimmäisen maailmansodan jälkiselvittelyissä, kuten Tsekkoslovakia ja Baltian maat. Suomen suuriruhtinaskunta muodosti oman poliittisen kokonaisuutensa monikansallisen Venäjän imperiumin osana aina vuoteen 1917 asti. Yksikielinen Suomi ei ollut, vaan Suomen lisäksi suuriruhtinaskunnassa puhuttiin ruotsia, saamea, venäjää sekä useita vähemmistökieliä. Kuitenkin Suomi alettiin 1800-luvun loppua kohden näkemään omana kulttuurialueenaan. Suomalaisen kulttuurialueen ajatuksen takana oli niin suomen kuin ruotsinkielisiä suomalaisia. Suomea ja suomen kieltä lähellä olevia kieliä puhuttiin myös suuriruhtinaskunnan rajojen ulkopuolella, erityisesti Itä-Karjalassa ja Inkerissä. Nationalismin hengessä nämä kielisukulaisiksi nähdyt alueet ja niiden asukkaat alkoivat herättää kiinnostusta Suomessa ja virisi ajatus suuresta Suomesta, jonka yhteydessä asuisivat myös muut kielisukulaiset Itä-Karjalan alueella. Poliittisesti ajatukset suuresta Suomessa olivat varsin mitättömiä 1800-luvun Suomessa, sillä suuri ruhtinaskunta oli osa Venäjää, eikä imperiumin hajoaminen ollut näköpiirissä ennen ensimmäistä maailmansotaa, eikä myöskään Suomen itsenäistyminen. Kulttuurin ja luonnontieteen saralla yhteys Suomen ja Itä-Karjalan välillä kuitenkin sai aikaan suurta innostusta. Luonnontieteilijät alkoivat tehdä retkiä Suomesta Itä-Karjalaan ja osoitettiin kasvillisuuteen ja maantieteeseen perustuvia havaintoja, joiden mukaan Suomi ja Itä-Karjala kuuluivat samaan kokonaisuuteen. Kirjailijat, taiteilijat ja runoilijat matkasivat Itä-Karjalaan, josta ajateltiin löytyvän Suomen heimon todellisia piirteitä, joita teollistuvassa ja Länsi-Eurooppaan taloudellisesti kytkeytyvästä Suomesta oli enää mahdotonta löytää. Itä-Karjala innosti muun muassa Kalevalan kirjoittamisessa ja useiden taideteosten maalaamisessa. Suomalaisessa taiteessa syntyikin karelianismina tunnettu tyylisuuntaus. Tiivistetysti voidaankin sanoa, että Suomessa kiinnostuttiin 1800-luvulla Itä-Karjalasta ja syntyi idea Suomen ja Karjalan kulttuurisesta yhteydestä. Karjalan jako läntisen Suomen suuriruhtinaskunnan Karjalaan ja varsinaisen Venäjän osana olevaan Itä-Karjalaan alettiin nähdä luonnottomana ratkaisuna. Heimoaate eli idea Suomen ja Suomen sukuisten kansojen yhteisestä poliittisesta kokonaisuudesta tuli osaksi konkreettista politiikkaa Suomen itsenäistyttyä joulukuussa 1917 ja Venäjän ajauduttua samalla sekasortoiseen tilaan. Suomen sisällissodassa käytiin ratkaisevia taisteluita maalis-huhtikuussa 1918. Samalla sota levisi myös Itä-Karjalaan niin sanotun Vienan retken aikana. Sisällissodassa Pohjois- ja Keski-Suomi olivat jääneet valkoisten joukkojen haltuun. Pohjois-Suomesta punaisia tukeneita henkilöitä oli kuitenkin painut Venäjälle Itä-Karjalaan pois valkoisen Suomen alueelta. Näiden paineiden lisäksi Suomen rajan läheisyydessä Itä-Karjalassa majaili myös suomalaisia, jotka olivat olleet töissä Murmannin radan työmaalla. Näiden työläisten keskuudesta löytyi tukea Etelä-Suomea hallussaan pitäville punakaarteille. Ratatyöläisistä ja paanneista punakaartien tukijoista muodostuikin vaarallinen uhka valkoisen Suomen selustaan. Tätä uhkaa torjumaan valkoisen armeijan johto lähetti kaksi retkikuntaa Vienan Karjalaan Venäjälle, yhteensä noin 900 miestä.
Etelä-Suomessa käytiin sisällissodan ratkaisutaisteluita, joten valkoisen armeijan voimavaroja ei haluttu tuhlata Karjalan korvissa käytyyn taisteluun. Tärkeämpää oli vallata Tampere ja edetellä mahdollisimman nopeasti Helsinkiin, eli lyödä punainen Suomi sen ydinalueella. Valkoisen Suomen johto toivoi Itä-Karjalan asukkaiden nousevan samalla tapaa venäläisiä vastaan kuin suomalaiset olivat Pohjanmaalla tammikuussa 1918 tehneet. Valkoisen Suomen johdossa oli herännyt sisällissodan aikana ajatus Itä-Karjalan liittämisestä Suomeen. Heimoaate Suomen ja Karjalan heimojen yhdistämisestä oli vain yksi motivaatio ajatuksen takana. Itä-Karjalan luonnonvarat haluttiin myös palvelemaan Suomen teollisuutta. Tärkeämpänä oli kuitenkin niin sanotun kolmen kannaksen ajatus. Mikäli Suomi onnistuisi saamaan Kuolan, Niemimaan ja Itä-Karjalan, olisi Suomen ja Venäjän välinen maaraja kolmella kannaksella Viananmereltä Itämerelle. Kannaksilla kulkeva raja olisi huomattavasti helpommin puolustettavissa kuin yli 1000 kilometrin metsäinen raja. Everstiluutnantti C.V. Malmin johtama 370 miehen savolaisista vapaaehtoisista koottu retkikunta ylitti Suomen ja Venäjän rajan Suomussalmen raatteella 21. maaliskuuta 1918. Rajan ylittäminen merkitsi heimosotien alkamista. Sotilaille oli annettu tarkat ohjeet, joiden mukaan Itä-Karjalan väestöä tulisi kohdella hyvin, eikä kyseessä ollut Suomen valloitusretki Karjalaan, vaan Karjalan vapauttaminen. Itä-Karjalan asukkaat eivät kuitenkaan ottaneet C.V. Malmin retkikuntaa vastaan riemuiten kuin vapauttajia. Itä-Karjala oli joutunut maailmansodan aikana lähettämään paljon miehiä maailmansotaan, joka näkyi paikan päällä Karjalassa ihmisten täydellisenä kyllästymisenä jatkuvaan sotimiseen. Lisäksi Venäjän sisäiset levottomuudet olivat levinneet Karjalaan, joka osaltaan vaikutti väestön nihkeään suhtautumiseen uutta sotaa kohtaan. Lisäksi bolshevikit olivat tehneet valtaisasti propagandatyötä Karjalassa, jossa suomalaisia kuvattiin ruotseiksi, jotka olivat imperialistisella valloitusretkellä Itä-Karjalassa. Suomalaiset kuitenkin aloittivat oman propagandatyönsä levittäen heimoaatetta. Esimerkiksi tunnettu kirjailija Ilmari Kianto lähetettiin Vianan Karjalaan levittämään heimoaatetta. Toukokuussa 1918 Helsingissä aktiivisimmat valkoisen Suomen johtohenkilöt halusivat jatkaa vapaussotaa laajoilla sotatoimilla Itä-Karjalassa. Poliittinen johto oli halukas Itä-Karjalan liittämiseen. Kansainvälinen politiikka kuitenkin esti varsinaisen Suomen armeijan lähettämisen Itä-Karjalaan. Englanti oli aktivoitunut Jäämeren rannalla, eikä Suomen hallitus missään tilanteessa halunnut sotaa englantilaisten kanssa. Toiseksi, Saksa ei tukenut Suomea Itä-Karjalassa. Saksa periaatteessa kannatti Suur-Suomea, mutta Saksa ei halunnut vaarantaa Saksan ja Neuvosto-Venäjän välillä solmittua Brest-Litovskin rauhansopimusta. Rauhansopimuksen turvin Saksa kykeni siirtämään joukkoja idästä länteen yrittäen lyödä Ranskan ja Britannian. Ilman Saksan tukea Suomen hallitus ei voinut aloittaa täysimittaista sotaa Itä-Karjalassa. Suomen oli tyytyminen vapaaehtoisten heimosoturien lähettämiseen. Everstiluutnantti Malmin retkikunta hyökkäsi Suomussalmen kautta Vianan Karjalaan ja hyökkäys työntyi aina Vianan Kemiin eli Viananmeren rannoille saakka huhtikuussa 1918. Kuitenkin bolshevikkien komentamat voimat olivat ylivoimaisia suomalaisiin nähden ja suomalaiset työnnettiin pois Vianan Kemistä. Suomalaiset vetäytyivät Uhtualle noin 80 kilometrin päähän Suomen rajasta. Punaisten aiheuttamaa uhkaa vastaan Suomi lähetti myös kenraalimajuri K.M. Walleniuksen johdolla retkikunnan Vianan Karjalaan Kuusamosta. Kuusamossa rajan tuntumassa Walleniuksen joukot ajoivat punaiset pakosalle ja punaisten rajan pinnassa tapahtunut tiedustelutoiminta päättyi tähän. Walleniuksen joukot olivat kuitenkin haluttomia etenemään syvemmälle Venäjän rajan yli päällystön määräyksistä huolimatta. Punaisten vastarinta kävi myös liian kovaksi, eikä heikosti motivoitunut joukko edennyt kovinkaan pitkälle Vianan Karjalaan. Kuitenkin punaiset saatiin Walleniuksen retkikunnan toimesta häädettyä Kuusamon rajalta pois. Walleniuksen retken kanssa samaan aikaan valkoiset hyökkäsivät myös Sallan Alakurtin kylästä punaisia vastaan. Hyökkäys ei edennyt kauaksi valtakunnan rajasta kovan vastarinnan ja valkoisten heikon varustuksen vuoksi. Kuitenkin Sallasta suuntautuvalla retkellä turvattiin valtakunnan raja Sallan tasolla. Etelämpänä Vianan Karjalan hyökkäsi myös Toivo Kuisman johtava 250 miehen joukko, joka kuitenkin tuli lyödyksi Jyskyjärvellä.
Tappion jälkeen Kuisma joukkoineen oli pakotettu vetäytymään Vuokkiniemeen, joka sijaitsi parikymmentä kilometriä Suomen rajasta itään. Lokakuuhun mennessä myös Kuisman joukot vetäytyivät Suomen puolelle aloittaen rajavalvonnan. Kesällä 1918 tilanne Itä-Karjalassa mutkistui poliittisen tilanteen seurauksena. Britannia oli kouluttanut karjalaisia ja antanut heille aseita antaen lupauksia itsenäisestä Itä-Karjalasta. Nationalismi levisi Itä-Karjalaan ja ajatus itsenäisestä Karjalasta sai kannatusta. Suomalaisia heimosotureita oli karjalaisiin nähden liian vähän. Lisäksi suurten korpimetsien kautta kulkeva huolto Suomeen oli hankalaa. Heikko huoltotilanne, riittämätön kalusto ja englantilaisiin aseen taistelevat karjalaiset saivat suomalaiset heimosoturit lopulta heinäkuussa 1918 perääntymään takaisin Suomeen. Viimeisten joukkojen muuttaessa toimintansa rajavalvonnaksi lokakuuhun 1918 mennessä. Vianaan lähetetty retkikunta ei onnistunut tavoitteessaan ottaa Vianan Karjala Suomen valvontaa, mutta toisaalta retkikunnan toiminta esti osaltaan punaisten yritykset iskeä valkoisen Suomen selustaan Kuusamon, Sallan ja Suomussalmen tasalla keväällä 1918. Vianan retken alussa valkoinen Suomi ei halunnut tuhlata resursseja Itä-Karjalaan sisällissodan ollessa vielä käynnissä. Myöhemmin kesällä uhka sotilaallisen konfliktiin Britannian kanssa sekä Saksan tuen puuttuminen ajoivat Suomen tilanteeseen, jossa suuremman sotilaallisen operaation toteuttaminen Itä-Karjalassa oli poliittisesti mahdotonta, vaikka halukkuutta Itä-Karjalan liittämiseksi osaksi Suomea olisikin ollut. Tilanne oli sikäli hyvin sekava, että suomalaiset olivat lähteneet vapauttamaan Itä-Karjalaa bolshevikkivallasta ja karjalaiset taistelivat suomalaisia vastaan itsenäisen Karjalan puolesta. Karjalan asukkaat olivat joutuneet suomalaisen heimoaatteen ja Britannian suurvaltapolitiikan pelinappuloiksi.